hermoluovutteet menee nenään vettä. Sukeltakaa pojat. Te pitää juoda se vesi sieltä pois, ennen kuin te saatte sen hiiren sieltä. Musta on saada nauhalle sekin, kun Puusteinen kävi sen heittämässä tonne. Siellä on. Mä en tiedä, onko sen tarkoitus heittää se sinne vaikka kansakoisesti katsoa, että vettä voisi juoda. Niinpä. Kuuletko, kun toi yski koko menee ninnun vettä? Oi raasut, pitääkö mun antaa se teille sieltä? Noi! Nyt hyvä poika. Minun hiiri. Puustinen ei vieläkään oikein tajunnut. Niin, pelkö katsovat.